Pois. Meillä on hyvin HP. Saahan sitä sisään. On scouted. Joo, meillä on 96 shot, on pidempi umpe. Niillä on snipaakin. Mä meen. Demo pois. Mä oon Anderista poissa, mä kaasen. Henki pois. Kaksi ylhäällä. Missä olet? Päälle vaan, kaikki saa. Kolme ylhäällä, soltti kättä. Demo lovi. Demo ja solttu vaan. Demo pois, solttu pois. Yks tuu Mä meen käpillä. Mä ollaan, mä oon midissä nyt. Solttu toppi. Joo, otti 75. Ihan paskana pois. Hakee meidän meidua. Joo, ei pelaa. Kolme appi. Kolme. Demo pois. Hyvä mikki. 2v3. Jotain on Robi. Juu. Demo on ihan muussina. Hyvä, saatiin. Saa rakentaa. Demo pois. Meidus pavunas. Mutta lovi, mussa. Ihan paskina. 3-2. Meidu. Nättiä, saadaan myös meidu. Oh my god, mikä shotti! Hei, apu vaan sun kutis kipaa, nyt se tappoi kaks meistä! Hei, pystikku 10 hopeena. Hei, fokussi. Meidu päällä, meidu pojen päällä. Nice. 2-4-4-4-4. Erma hevisiä, saatana demonaittiin, niin spämmitään se helvetti. Olispa meillä joku heavy maini täällä. Niin, ihan kun se olis bännit pelaamasta, kun se pelas 10 vuotta sitten läskiä kerran jossain isossa liigassa. Helvetti! Hetkone, miten me saatiin pois? Ei odota sen demonoidille tilaa chargea. Tulee vasemmalta! Nyt mä vittu käytin turhaan, mutta... Mut ne on lähellä. Meidun vasen talo. Demonkaa. Demonkaa. Mistä se tuli? Se oli se keski. Alapa. Oi vittu, mä en tajunnu! Voidaanko hypätä meidu? Onks joku valmiina? En. Medi ottanut 100. Ja vittu, tuolla liikaa brukkaa. Medi pois. Onks meillä missään vai? Vittu nyt. Oi vittu! Ei, sä liikuit 2 senttimet! Saa tällä vasemmalta! Arrovi! Otetaan vaan tilaa. Ritsi vasemmalla. Meillä on Uber. Noniin, meidu yksinä. Meri yksi. Jäi pois. Snipu vasemmalla. En laita niillä. Niin onkin bro. Se snipu on siellä erittäin paljon. Otto tulee selkään. Meidän snipassa. Saatana. Ottanut pois.